näin on liikkeellekin suosin alkinaan tässä. Niin vakasin lähtee liikkeelle, kun Matikainen on hallinnut tapahtumia. Sisällä on ykkönen, eli Turpeinen. Turpeinen pyrkii taistelemaan sen, mutta voi, mutta ei voi mitään, nimittäin Matikainen menee ykköspaikalle. Matikainen on tämän. Thank you.
Mäkelä ja hän lähtee viimeiselle kierrokselle. Vielä ei ole Heinilläkään aikaa yhtään rauhoittua, niin kaukana ole pallilla. Lenkkiin ylimielisyyteen ei ole varaa. Kolmos paikalla on Hanna Nikola ja nelos paikalla on Vivian Mäkelä.
Uusi Kettumäki on jäänyt tuonne. Näin tiukkaa kamppailua on tuonne ruutulipulle saakka, niin kuin pitää ollakin A-finaalissa. Johdittelemme tämän päivän voittajafinaalissa on 123, eli Tero Kulmala. Pakkosia 44, voittajia kuraa Kulmari Pekka, edessä puolestaan kolmosujaalissa oli 20, eli aikana. Kehittämättä tuossa nukalla on lyönyt kovimmat näytöt tiskiin, mutta lähtöt eivät ole melkein keskenään kesäkökin ja myönnään kampoihin, eikä pääse kyllä nukalla tarttuun tässä vaiheessa. Ja sieltä Mika Aaltonen, kun pääseekö sieltä ottamaan ykköspaikan haltuunsa. Ja nyt jää kyllä nukalla vähän tuosta paketista. Tuli niin sanottua pusua ynnä muuta ja kalustokaan ei ihan
ollut ennen. Hätä ei ole tuossa ruopalla, se on varma asia. Olli Ikäheimonen on 30 metrin päässä kakkospaikalla. Avaranta kolmantena. Tero Hautamäki nelospaikalla ja sitten on Piekkala. Eli siinä on... Thank you.